Nyt pyydän Mari Pantsar-Kallion tänne lavalle Sitrasta, meidän teemajohtaja. Ja Mari kertoo nyt sitten, mistä on kysymys Suomessa ja miten me siirrymme kiertotalouteen. Ole hyvä, Mari. Ja sitten otetaan muutama vaikea kysymys myös loppuun. No niin, selvä, kiitos. Eli riva nostettiin heti korkealle vaikeiden kysymysten suhteen. Hyvät seminaarin osallistujat, tänään keskustellaan siitä, että miten Suomi voi siirtyä kiertotalouteen. Ja Sitrassa me päätimme viime syksynä, että haluamme arvioida hyvin pitkälle Ellen MacArthur Foundationin innoittamana sen, että mikä on kiertotalouden euromääräinen potentiaali Suomelle. Mä esittelen tässä esityksessäni tämän selvityksen tuloksen. Myöskin käytän kolmea esimerkkiä kiertotaloudesta. Puhun konepajateollisuudesta, elintarviketeollisuudesta ja myöskin second hand -kaupasta. Ja lisäksi sitten kerron teille lopuksi, että mitä Sitra näkee, että Suomessa kuluttajien, yritysten ja myöskin hallinnon pitäisi tehdä, jotta pääsemme siirtymään kiertotalouteen ja hyödyntämään tämän valtavan euromääräisen potentiaalin, josta jo Mikko aikaisemmin mainitsi. On aivan selvää, että jos ajatellaan siirtymää kiertotalouteen, niin sehän on pitkä tie. Se ei missään nimessä tapahdu yön yli. Mutta meidän kannattaa tänään kaikkien pitää koko ajan mielessä se, että pitkäkin tie tehdään aina ottamalla ensimmäinen askel. Ja tänään muun muassa puolueiden paneelikeskustelussa kuulemme siitä, että mitä ne ensimmäiset askeleet voisivat olla. Oikeastaan aluksi mä haluan korostaa samaa asiaa, jonka Mikko otti jo esityksessään esille, ja myöskin Jos. Eli kiertotalous on paljon enemmän kuin tehostettua kierrätystä. Eli voidaan sanoa, että kiertotalous on täysin uusi talousmalli. Se on täysin uusi ajattelumalli, jossa jätettä ja hukkaa ei syntyisi lainkaan. Kiertotaloudessa tuotteet ja kaikki arvo, mikä niissä tuotteissa on, ja materiaalit säilyvät kierrossa koko ajan niiden lineaarisen käytön sijaan. Ja tavallaan ideaalissa kiertotalousmallissa mitään materiaalia ei mene kaatopaikalle tai hävitykseen ja mitään hukkaa ei synny. Kiertotaloudessa on erittäin tärkeää se, että tuotteille tuodaan lisäarvoa. Sitä voidaan tuoda digitalisaatiolla tai palveluilla, kuten jo monet suomalaiset yritykset tekevät. Ja lisäksi sitten on erittäin tärkeää, niin kuin äskeisessä kysymyksessä kuultiin, että käytetään käyttäjälähtöisiä liiketoimintamalleja. Eli käyttäjienkin täytyy miettiä sitä, että haluavatko he välttämättä omistaa jonkun tuotteen, vaan haluavatko he mieluummin sen hyödyn, jota tuote tuo. Jyri käyttää hirveän usein hyvää esimerkkiä siitä, että haluaako ihminen välttämättä omistaa vaikka porakoneen. Ei varmaan halua, mutta hän haluaa tavallaan sen porakoneen tuoman hyödyn. Hän haluaa reijän seinään, jotta voi ripustaa siihen esimerkiksi taulun. Mitä? Insinööri haluaa, no niin joo, okei. No, sitten myös, mikä kiertotaloudessa on erittäin mielenkiintoista, niin on se, että se on hyvin pitkälle markkinalähtöistä toimintaa. Kiertotaloutta tapahtuu jo paljon, ihan ilman regulaatiotakin, mutta kuitenkin regulaatiolla ja erilaisilla kannusteilla voidaan vauhdittaa siirtymää kiertotalouteen. Ja tästä muun muassa ympäristöministeri Sanni Grahn-Laasonen tulee tänään keskustelemaan, mitä ympäristöministeriö tekee kiertotalouden vauhdittamiseksi. Multa itseltäni hyvin usein kysytään, että onko kiertotalous sama asia kuin downshiftaaminen? Ja mä itse vastaan tähän, että ei ole. Ja perustelu on se, että kiertotaloudessa pyritään luomaan koko ajan enemmän taloudellista aktiviteettia ja erilaisia talouskasvun muotoja. Mutta kiertotaloudessa talouskasvu perustuu kestävään materiaalien hyödyntämiseen ja siihen, että materiaalit ja niiden arvo säilyvät koko ajan kierrossa. Mutta sitten pitkän johdannon jälkeen mennään asiaan. Eli McKinseyn tekemän selvityksen tulokset. Tässä selvityksessä arvioitiin 5 eri talouden sektoria ja minkälainen potentiaali kiertotaloudessa on näillä sektoreilla.
Mahdollisuuksien vuosittainen arvo vuoteen 2030 mennessä oli arvion mukaan yhteensä 1,5–2,5 miljardiin euroon. Suurimmat mahdollisuudet löytyivät konepajateollisuudesta, jossa vuosittainen arvo oli jopa 375 miljardia euroa. Otan tästä esimerkin kohta. Ja myöskin sitten jakamistalous- ja second hand-kaupasta ja yksittäisessä kulutuksessa, jonka vuosittainen potentiaali on jopa 450 miljoonaa euroa. Tästäkin kerron tarkemmin kohta. Metsäteollisuudessa arvon talteenoton maksimoinnilla voitaisiin saavuttaa vähintään 230 miljoonan euron vuosittainen arvon lisä. Ja suurin osa tästä mahdollisuudesta liittyy siihen, että materiaaleja, puun raaka-aineita nostetaan korkeamman arvon applikaatioihin ja lisäksi uusiutuvia raaka-aineita, eli puun eri komponentteja, lisätään muihin arvoketjuihin, erityisesti korvaamaan uusiutumattomia luonnonvaroja. Hyviä esimerkkejä metsäteollisuudesta on esimerkiksi ligniinin hyödyntäminen, nanoselluloosa ja erikoiskuidut ja myöskin monet muut materiaalit. Tässä meidän selvityksessä ei ollenkaan otettu huomioon biopolttoaineiden tai biokemikaalien tuomaa arvon lisää. Ja syy siinä oli se, että näiden arvot ja arvioiden tulokset on erittäin herkkiä käytettyjen oletusten muutoksille ja haluttiin pysyä hyvin faktaperusteissa luvuissa. Jos metsäteollisuudessa katsotaan sitten metsäteollisuuden sivutuotteiden, kuten tuhka- ja lietteiden hyödyntämistä, joka Suomessa on jo korkealla tasolla, niin siihen liittyy vuosittainen 10–20 miljoonan euron vuosipotentiaali. Kiinteistökannan parantamiseen liittyy 255 miljoonan euron potentiaali, ja tämä syntyy erityisesti siitä, että meillä on Suomessa erittäin paljon tyhjiä toimistotiloja ja ne voitaisiin muuttaa asunnoiksi, mutta tämä vaatii myöskin sääntelyn muutosta. Toisaalta myös, jos katsotaan rakennusteollisuutta tai kiinteistökantaa, niin purkujätteen hyödyntämiseen liittyy erittäin suuri potentiaali, mutta sitä emme myöskään tässä selvityksessä ottaneet huomioon. Eli yhteensä näillä viidellä selvitetyllä alueella, ja näiltä oli vielä valittu tiettyjä ala-alueita selvitykseen, niin arvon lisää voi olla 1,5–2,5 miljardia euroa vuodessa Suomelle. Ja jos katsotaan sitten koko kansantaloutta, jos otetaan muita sektoreita näiden viiden lisäksi huomioon, niin potentiaali on varmasti moninkertainen. Ensimmäinen esimerkkini on sitten siitä, että miten konepajateollisuus voi hyötyä kiertotaloudesta ja millä tavalla suomalaisessa konepajateollisuudessa voidaan saavuttaa se arvioitu 375 miljoonan euron arvon lisää. Tämän ihan kiertotalousajattelun perusteella niin konepajateollisuus voi varmistaa sekä kontrollin että omistusoikeuden valmistamiinsa koneisiin ja laitteisiin. Se voi varmistaa sen, että kaikki raaka-aineet, jotka on käytetty näiden koneiden ja laitteiden valmistamiseen, materiaalit ja niissä oleva arvo palautuu tälle valmistajalle uudelleen käytettäväksi. Ja mahdollisuuksia tähän tuo esimerkiksi leasingmallit ja koneiden suunnittelu ja valmistus modulaariseksi ja myöskin sitten se, että koneita voidaan uudelleen valmistaa. Yksi esimerkki leasingpohjaisiin sopimuksiin liittyen on esimerkiksi Caterpillar-yhtiö, joka ei myy tuotteitaan, vaan liisaa ne. Ja tällä tavalla varmistaa sen, että tietyn ajan kuluttua, liisausajan kuluttua, nämä koneet palautuvat heille uudestaan. He ovat suunnitelleet koneensa modulaarisesti valmistetuiksi ja he pystyvät ottamaan tiettyjä moduleita, jotka sitten korvaavat uusilla. Ja hyvin usein tässä modulaarisessa valmistuksessa erityistä huomiota kiinnitetään niihin osiin, joissa teknologia kehittyy nopeimmin tai jotka kuluvat nopeimmin. Eli tavallaan kun tämä Caterpillar sitten kutsuu myymänsä koneen takaisin leasingajan päätyttyä, hän voi vaihtaa tiettyjä osia koneeseen ja myydä sen uudelleen valmistettuna. Mun mielestä tämä on aivan äärettömän nerokas konsepti, koska tällä tavalla yhtiö pystyy varautumaan siihen, että raaka-aineiden hinta saattaa nousta hyvinkin räjähdysmäisesti tulevaisuudessa. Ja lisäksi kaikki se osaaminen, minkä yhtiö on laittanut sen koneen valmistukseen, palautuu heille uudelleen käytettäväksi.
Koneppa- ja teollisuuden kiertotalousajattelussa niin digitalisaatiolla on erittäin keskeinen merkitys, niin kuin yleensäkin kiertotaloudessa. Eli teollisen internetin tai digitalisaation avulla valmistaja pystyy seuraamaan, missä tämä hänen liisaamansa kone liikkuu ja milloin se tulee kutsua uudelleen huollettavaksi tai uudelleen valmistettavaksi. Ja tietysti jos ajatellaan bisnesmallia, niin tavallaan se hetki, jolloin kone kutsutaan uudelleen valmistettavaksi tai huollettavaksi, niin on harkittava erittäin tarkkaan, jotta se on taloudellisesti mahdollisimman kannattavaa. Caterpillarin lisäksi Rolls-Royce on erittäin hyvä esimerkki konepajateollisuuden kiertotaloudesta. Heillä on käytössä tällaisia erilaisia hinnoittelumalleja, joka perustuu siihen, että lentokoneen turbiineja ei myydä, vaan niitä liisataan tai sitten niiden, että tämän tavallaan hinnoitellaan käyttöaikaan liittyen. Suomalaista ponssia voidaan pitää tätä kiertotalouden menestystarinana myöskin uudelleen myynti- ja huoltiverkostonsa ansiosta. No, toinen esimerkki, jonka haluan ottaa tästä meidän selvityksestä, niin liittyy elintarviketeollisuuteen. Ja elintarviketeollisuuteen yhteensä liittyy arvion mukaan 166 miljoonan euron arvon lisä, joka syntyy ruokahävikin minimoinnista, ja suurimmat säästöpotentiaalit täällä syntyvät ruokapalveluista ja myöskin kotitalouksissa. Eli esimerkiksi ruokapalveluissa ruokahävikkiä voitaisiin pienentää paremman seurannan avulla ja myöskin hyödyntäen uutta teknologiaa. Ja esimerkiksi tämmöinen käytännön esimerkki laittamalla vähemmän ruokaa noutopöytiin. Kotitalouksessa taas on mahdollista vähentää ruokahävikkiä jopa 30% vuoteen 2020 mennessä. Ja tämähän on kotitalouksille erittäin suuri säästöpotentiaali. Toisaalta jos katsotaan Euroopan laajuisesti, niin Suomi selviytyy jo nyt erittäin hyvin ruokahävikissä. Ja meidän ruokahävikki on vuodessa 20-30 kiloa per henkilö, kuukaudessa 20-30 kiloa per henkilö, kun EU-keskiarvo on 76 kiloa. Mutta tietysti on hyvin selvää, että jos ruokahävikkiä lähdetään pienentämään, niin se vaatii hyvin paljon ajattelutavan muutosta, se vaatii kulutustapojen muutosta. Ja tässä myöskin julkisella sektorilla on merkittävä rooli. Kolmas esimerkkini on second hand kaupasta. Ja second hand kauppa hän on noussut viime vuosina aivan uudelle tasolle johtuen hyvin pitkälle erilaista internet-sovelluksista, kuten Amazon tai eBay. Ja tässä second hand markkina esimerkissä niin haluan kertoa, että minkälainen voisi olla yksi potentiaalinen businessmalli kuljetusyritykselle. Eli tämä liiketoimintamalli olisi avain käteen palvelu käytettyjen tavaroiden myymiseen internetin kautta. Jos me ajatellaan meidän kotitalouksia, niin hyvin monella meillähän on erittäin paljon tavallaan turhaa tavaraa, jota ei käytetä mihinkään. Niin se voi olla myöskin hyvin korkean arvon tavaraa, joka voisi jollekin toiselle olla hyvinkin käyttökelpoista. Kohderyhmänä tässä business caseissa on yksityishenkilöt. Tässä on kyseessä automatisoitu prosessi, jossa painopiste on juuri näissä korkean arvon tuotteissa. Ja liiketoiminta syntyy myyntihinnan jakamisen kautta. Prosessi tässä menisi niin, että on asiakas, kotitalous, joka haluaa myydä käytettyjä tavaroita. Toki on internetissä erilaisia markkinapaikkoja, kuten tori.fi tai huuto.net, mutta kirpputori ja sähköiset kauppapaikat saattavat jonkun mielestä olla hankalia tai aikaa vieviä. Tämä kuluttaja tai asiakas haluaa päästä helpommalla eroon niistä tavaroistaan. Kiertotalous täytyisi tehdä käyttäjille ja kuluttajille helpoksi. No, mitä asiakas voisi tehdä, niin hän voisi tilata pahvilaatikon kyseisen yrityksen kotisivuilta, jolloin yritys toimittaa tämän tyhjän pahvilaatikon kotiin. Asiakas täyttää laatikon näillä korkean arvon tuotteillaan. Laatikko kerätään asiakkaalta. Yritys lajittelee valokuvaa ja kuvaa näiden tavaroiden laadun, lataa sen nettikauppaan ja sitten netissä tapahtuu myynti.
tämä bisnesmalli voisi olla semmoinen, että asiakas saa 60% liikevaihdosta ja myymättä jätteet, esineet kierrätetään. Business case on arvioitu sen mukaan, että Suomessa kohdemarkkinan koko voisi olla 0,3–1 miljardiin euroa. Ja tällä kyseisellä yrityksellä voisi olla 50–100% osuus kohdemarkkinasta. Jos toteutuksessa tämän laatikollisen myyntihinta on 200 yksikköä, niin 60% menisi asiakkaalle, eli 120 yksikköä, 40% jää liikevaihtoon. On laskettu, että 64 yksikköä olisi menoja, jolloin yrityksen nettoliikevoitto olisi 16 yksikköä. Tämä on erittäin mielenkiintoinen esimerkki. Mä todella toivoisin, että me saataisiin Suomeen tämän kaltaista toimeliaisuutta, ja Sitra on erittäin mielellään mukana tukemassa tällaista. No, me olemme kuulleet tänään jo aikaisemmissa esityksissä kiertotalouden menestystarinoita ja esimerkkejä kiertotaloudesta. Ja voidaan sanoa kyllä, että kiertotalousajattelua pystytään soveltamaan lähestulkoon millä toimialalla tahansa. Tekstiiliteollisuudessa, pakkausteollisuudessa, elintarviketeollisuudessa, rakennusteollisuudessa, konepajateollisuudessa ja myöskin sitten asuntojen vuokrausbisneksessä. Menestystekijöitä oikeastaan, jos katsotaan tarkemmin näitä menestyviä yrityksiä, niin on aina digitalisaatio, käyttäjälähtöisyys ja uusi liiketoimintamalli. Me olemme kovasti miettineet sitä, että mitkä on ne ensimmäiset askeleet, joita Suomessa tulisi tapahtua, jotta voisimme siirtyä kohti kiertotaloutta. En käy näitä yksityiskohtia tässä tarkemmin läpi, mutta sekä yksityisen sektorin täytyy tehdä toimenpiteitä, täytyy avoimesti katsoa, että minkälaisia mahdollisuuksia kiertotalous tuo, minkälaisia uusia liiketoimintamalleja maailmalla on ja miettiä, onko tässä jotain meidän omalle bisnekselle. Toisaalta sitten julkisen sektorin täytyy luoda raamit, kannustaa kiertotalousajatteluun. Itse tätä hyvin usein, kun puhutaan kiertotalouden kannusteista, niin haluan pitää esillä sitä, että verotuksellisia kannusteita muun muassa olisi äärettömän hyvä pohtia, ja toivotaan kovasti, että tulevan hallituksen neuvotteluissa nämä on myöskin korkealla esillä. No, mitä sitten Sitra aikoo tehdä kiertotalouden edistämiseksi tulevaisuudessa, niin me olemme nostaneet kiertotalouden ja ennen kaikkea kiertotalouden kuluttajalähtöiset liiketoimintamallit Sitran hiilineutraali ja resurssiviisas yhteiskunta -teeman keskiöön. Me käynnistämme ison niin sanotun avainalueen nyt keväällä maaliskuussa, ja tämä avainalue tulee jatkamaan esimerkiksi päättyneissä teollisissa symbiooseissa ja myöskin resurssiviisas alue avainalueessamme identifioita parhaita käytäntöjä ja tekemisiä. Mitä me aiotaan konkreettisesti tehdä tässä, niin on se, että halutaan katsoa, että minkälaisia erilaisia liiketoimintamalleja, oli ne sitten liisausta, oli ne erilaisia hinnoittelumalleja, maailmalla on käytössä. Ja tuoda näistä tietoa Suomeen ja tavallaan pakottaa suomalaiset yritykset miettimään, että onko tässä jotain meidän liiketoiminnalle. Ja ennen kaikkea me halutaan katsoa näitä liiketoimintamalleja siten, että mitä on käytössä muilla toimialoilla, ei pelkästään kiertotaloudessa. Koska itse mä ainakin uskon, että melkein kaikki liiketoimintamallit on jo käytössä jossain, mutta se, kuka ensimmäisenä soveltaa niitä kiertotalouteen, niin voi hyvinkin olla se voittaja. Me olemme sopineet, että konepajateollisuuspuolella teemme erittäin paljon yhteistyötä teknologiateollisuus ry:n kanssa, ja lisäksi teemme tekstiiliteollisuudessa yhteistyötä Finatex ry:n kanssa, ja haluamme tehdä yhteistyötä yliopistojen kanssa, ja erityisesti Lappeenrannan teknillisen yliopiston kanssa on jo sovittu läheistä yhteistyöstä. Tavoitteet meillä ovat se, että haluamme luoda yhteisen tahtotilan Suomelle, miten Suomi siirtyy kiertotalouteen, tuoda näitä uusia liiketoimintamalleja ja saada myöskin tulevan hallituksen kärkihankkeeksi kannusteita ja sääntelyä, jotka tukevat siirtymää kiertotalouteen. Mä uskoisin, että eiköhän näillä päästä alkuun. Kiitoksia.